täällä kaupaton radio SFM ja toimittaja Peija Ralli. Olen tapaamassa hyvin aktuellia henkilöä tällä Podom lammen rannalla. Ja olen iloinen hänen puolestaan, koska nyt hänet on julistettu syyttömäksi, joka ihan oikein onkin. Hyvää päivää, Nils Holgersson. Olen syyllinen. Mitä? Minä olen syyllinen ja sillä siva. Sanottako minusta mitä tahansa, niin syyllin minä olen. Kun juuri tästä nyt ajattelin nimenomaan olla riemuissani siitä, että teidät on julistettu syyttömäksi ja ihan oikein onkin, koska kaikkien todistajalausuntojen ja paikalla olemattomien ihmisten lausuntojen mukaan teillä oli siellä jopa oikein hauskaa ja hieno ilta kynttiläillallisineen. Ja nyt, eikö ole hieno tunnelma tällainen, kun on vihdoinkin annettu vapautus tästä? Ei oo. Älkää ei painako minua villasella. No minä en paida teitä millään, mutta kaikista vähiten villasella painatte. No se on ihan varma. Niin. Minä olen syyllinen. Sanotaanhan näin, että kun väitetään, että minä en muistanut koko illasta mitään, niin sehän on ihan höpönpöötä. Minä haluan paistatella julkisuudessa ja niin kauan kun minus henki pihisee tän alinomaisen tupakoinnin lomasotatsi Bristoliin. Ei kiitos. Mulla on tällainen long size filter tässä näin. Katsottiin, että minä ostin tällaisen tuosta Örebrosta. Ja Hanhella sipasin käymään siellä. Niin Örebrossa ja ostin itselleen tällaisen king size rollerin. Täällä tulee saatana pitkä sätkä. Niin kauan kuin minusta fiktiiviin sato henki pihisee, niin minä aion vetää itteni oikeutta. No eihän tossa nyt ole mitään järkeä. Siis todellakin kuukausia kestäneiden tutkimusten jälkeen on todettu, että teillä oli siellä riemukas ja hauska ja hyvähenkinen ilta. Ja pelasitte Trivial Pursuitia ja kaikki voittivat. Niinhän sitten väitetään, että nyt uusimpien tietojen mukaan. Minulla on erittäin tanakat todisteet siitä, että minä en muista koko illasta yhtään mitään, mutta minä olen syyllinen ja sillä siva. No miten te voitte väittää, että olette syyllinen, kun te ette muista mitään? No ensinnäkin ihan sillä, että nythän tässä on väitetty, että sinne tuli joku ulkopuoliin pitämään hauskaa ja sen myötä se ilta, niin kuin sanotaan, niin nousi plaaniin. Eli se huumor nousi kukkaansa, mutta ei siellä mitään hauskaa ollut. Kyllä se oli todella nolo ilta ja kaikki oli min syytä. Olen syyllinen siihen. Se oli ikävä ilta. Tuossa niin. Me istuttiin, me ollaan nyt tässä Podom lammen rannalla. Kyllä. Tossa oli se kuula, se oli sellainen... Kuula. Asuntovaunu. Ei toivo. Katos nyt, kun tuppaa itketyttää, kun oli niin ikävä ilta. Ymmärrän. Niin, että mitä siinä oli? Kuula? Niin, tossa on se asuntovaunu, niin. Jos me istuttiin. Koko remppa. Meitä oli 16 jätkää ja 8 huoran murikkaa. Oliko vuoristomallia? Oli, mutta että, kyllä me ihan sikin sokin siellä oltiin. Ja se täytyy sanoa, että kun sanotaan, että siellä on alkoholia, okei, siellä on laulu ja tosi onnistunut ilta. Minusta se oli ikävä ilta. Meillä ei ollut viinan tippaa ja sen takia siinä tuli vähän sellaista kärhämän tynkää. Mut ei mitään ulkopuolista ei ollut. Me olin vuorannut Soliferin oven lukkoon. En sano millä, mutta kiinni oli ja pysy. Mutta minä olen syyllinen, vaikka mitään muista mitään, mutta minä olen syyllinen ja sillä siva. Mutta mitäs kun on selkeästi ihan näyttöä, DDR-näyttö siitä, että siellä oli ihan tämmöistä
nestettä sun muuta? No tämähän nyt kaivettiin niin kuin pelastamaan tätä iltaa, tämä uusi penisteknologia, niin keinoin, niin tutkittiin pipetti pystyssä, tongittiin joka saatanan nurkkaa. Ja päädyttiin siihen, että hauskaahan täällä on ollut, kun täällä on niin sanotusti lihallisesti miekkailtu koko ilta, mutta itse sanon, että mitään ulkopuolista tavaraa sisään ei lentänyt. Kyllä se on ihan omaa aikaansaannosta. No, lensikö sisäpuolista tavaraa ulos? Minut heitettiin pihalle 86 kertaa, että niin ikävä ilta se oli. No, mutta sittenhän te olitte se ulkopuolinen, jos te tulitte takaisin sisään. Olinko minä? No en. No, mutta silloinhan minä on syylliin joka tapauksessa. Niin, mutta ei, nyt tää meni. Me kierretään kehää vissiin. Niin, te kierrätte. Aha. Mutta jos nyt katsotaan vielä tätä järveä. No niin. Nyt. No siinä se oli. Siinä niin, se on. Niin miten te voitte muuten väittää, että edelleenkin tätä syyttä myyttänne, ei kun syyllisyyttänne, olen syyllinen ja sillä koska Suomen oikeuslaitos ja Ruotsin on, etenkin Ruotsin oikeuslaitos on ehdoton ja vankkumaton, lahjomaton. Ei pidä paikkaansa. No kukas ne on lahjonnut? Minä olen lykännyt sinne rahaa niin paljon, että olisi aikaisin. Panna hilut kinttuihin minulla vaan. Minä olen tällainen fiktiiviin hahmo vaan ja isänihan on Claes Andersson. Niin, Tanskan kansallispaletin tanssija. ADHD Andersson. Joo. Ai se jaahas, niin, joka on kirjoittanut sen massiivisen romaanin. Niinkö? Jonka nimi on Niels Gustafsson. Joo. Tämmöinen romaani, onko se? On. Herra Niels Holgersson. On. Hän on kirjoittanut, joo. HC. Ihan HC-tyyppi. HCAC Cannonball Andersson on kirjoittanut Niels Gustafsson. Hanhien ystävä on. Hyvät FM radion kuuntelijat, me palaamme ehkä tähän vielä vuoden kuluttua, kun haastateltavani Niels Holgersson lentää hanhen kanssa seuraavan kerran kohti Podom-järveä. Kuulemiin, näkemiin ja kuulemiin ja näkemiin.